Cadet Blue kysyy, kerro suhteestasi Blizzard Entertainmentiin, ja kysymys tulee Discordin puolelta, mihin voi laittaa näitä kysymyksiä, joihin sitten vastaan. Pikkasen vielä väsynyt olo. Just oli Espanjassa viikon. Toisena valvoin koko yön ja nyt sain nukuttua, mutta pikkasen vähän rapea olo. Mun suhde Blizzard Entertainmentiin on hyvä, eli aina kun heiltä tulee joku peli, niin mä odotan sitä mielenkiinnolla ja haluan tietää, minkälainen se on. Erityisesti se, että ne hiotaan aika hyvälle asteelle. Blizzardin ongelma on tietenkin aina se, että se on ihan vitun rahaahne, jonka takia se aina heikentää pelien laatua. Ja sit siellä on jotain semmosia tiettyjä elementtejä, jotka on aika rasittavia. Jotka voi liittyä semmoiseen, että tehdään pelisuunnittelullisia juttuja, jotka on täysin manipuloivia, eikä ne oikeasti lisää sen pelin hauskuutta. Mitä mä oon itse pelannut, niin on ollut Warcraft, lähinnä kolmonen, ja sitten World of Warcraft, ja Overwatch. Muita mä en oo hirveästi pelannut. Diablo jonkun verran, mutta mä yritin pelaa, mä pelasin niin kuin jälkikäteen Diabloa, eli sen jälkeen, kun se oli jo klassikko ja kaikkea muuta, niin voi olla, että se olisi ehkä iskenyt enemmän itteen, jos mä olisin pelannut silloin, kun se ilmestyy, tai joskus siinä ajankohdalla. Mutta mä en oikein siitä ihan hirveästi nauttinut. Se ei ollut semmoinen, mikä olisi räjättänyt mun tajuntaa millään tavalla. Toki siihen varmasti vaikuttaa se, että mä oon pelannut Diablon kaltaisia pelejä Diablon jälkeen, jotka on selkeästi ottanut vaikutteita Diablosta. Ja sit StarCraftiin mä en oo itse asiassa myöskään koskaan pelannut, en ainakaan muista. Voisin kuvitella, että varmasti tykkään siitä, koska tykkäsin Warcraft 3:stakin. Mut mulla on tietty raja asti, mitä mä yleensä tykkään tommosista peleistä. Et mä en ihan hirveesti jaksa semmoista tosi nopeeta managerointia. Eli silleen, että joka puolella, okei, tuolla nyt hyökkää joku mun beissi, mutta äkkiä tähän näin, okei, tuolla hyökkää joku, ja tuolla hyökkää joku, tuolla hyökkää joku, tuolla hyökkää joku. En tykkää niinku ihan rauhassa edetä asioissa. Ja ne välillä menee niinku niin hektiseksi, että mä oon silleen, että okei, no tää ei oo enää mulle hauskaa tyyliin. Mä tykkään semmoista, yleensä jos mä pelaan jotain, missä pitää strategiapelejä, tai strategiapelejä, missä pitää miettiä taktiikoita, niin mä tykkään semmoista hidastemposemmasta, semmoista mä voin niinku paussaa sen ja miettiä, että mitä mä nyt teen ja laittaa käskyjä, sit katsoa mitä tapahtuu, sit taas paussaa ja miettiä, mitä mä teen laittaa käskyjä. Niin kuin esimerkiksi Total War-pelisarissa. Muistaakseni siinä pystyy paussaa. Mä en enää muista sitä niin pitkään, kun mä oon viimeksi pelannut. Mutta ainakin siinä asiat meni sen verran hitaasti, että pystyy vaan, kyllä se mun mielestä pystyy vaan paussaan joo. Niin, mutta muutakin asiat meni sen verran hitaasti, että pystyy niin kuin siinä jatkuvalla syötöllä laittaa niitä käskyjä. Overwatch taas, niitä World of Warcraft oli sitten semmoinen, joka tietenkin imasi aika paljonkin sisään. Ja sitä mä pelasin Burning Crusadein verran vielä, ja sitten kun tuli toi Wrath of the Lich King, niin mä taisin joskus siinä aikoina lopettaa. Siinä oli todella paljon asioita, mistä tykkäsin, ja pelasin Argendon-serverillä, joka on RP-serveri. Ja erityisesti sen takia, että mä tykkään siitä, että pystyy eläytyäkin siihen maailmaan, tai silloin tykkäsin. Ja sai vähän fiilistellä tietyllä tavalla, ja World of Warcraft oli myös tietenkin tosi hyvä tapa oppia englantia. Ja varsinkin kun pelaa RP-servulla. RP-servun hyvä puoli yleensä noin niin kuin jälkikäteenkin, kun mietin asia, on se, että siellä on vähän niin kuin vanhempaa väkeä ja tasokkaampia tyyppejä tietyllä tavalla. Ja se on jo hyvä, että niin kuin RP-servojen sisäisessä maailmassa on vähän se, että niin kuin esimerkiksi jos puhuu hahmon ulkopuolelta, niin se kirjoitetaan erikseen, mutta muuten oletusarvoisesti puhutaan siinä hahmona, jolloin sä puhut muutakin kuin LOL XD. Oi mate, tai jotain tämmöstä. Tekstistä tulee yllättävän paljon koherentimpaa ja järkevämpää, joka oli tosi mukavaa vaihtelua.
Toki siellä oli aina vähän erilaisia ihmisiä, mutta yleensä jos joku pentu tai joku muu, joka vaan haluaa perseellä ja mennä johonkin, niin ei se ei oikein valitse RP-servua, se valitsee jonkun PvP-servun yleensä. Vai mitä, mä en muista millä nimellä niitä kutsuttiin, kai se oli PvP-servu tai jotain tämmöistä, en muista. Ja sitten sen jälkeen mä oon pelannut aika paljon Overwatchia, mutta mulla on nyt ollut joku yli kuukausi, kun mä en ole pelannut mitään. Mulla on yleensä silleen, että mulla riittää aivan vitusti tekemistä, vaikka mä en pelaisi, niin sinällään se on aina ollut, aika, mulla on ollut pidempään jo elämänvaihe, että mä oon pelannut aika vähän loppupeleissä. Että se on jäänyt jonnekin pari tuntia viikossa. Ja mä en ole vaan onnistunut keksiä, tai mulla ei ollut mitään syytä erityisesti lisätä sitä. Joten musta tuntuu myös jotenkin, että vaikka pelejä tulee nykyään hirveän paljon, niin mulla on ollut pidempään jo semmoinen fiilis, että tuntuu, että aika harva peli on enää semmoinen, että musta tuntuu, että niinku tää on hyvä peli ja tää on mua varten. Että aika monessa pelissä on, tuntuu olevan semmosia ongelmia, että mä kyllästyn niihin, ja niissä on semmosia erinäköisiä asioita. Tietenkin eniten mua rasittaa peleissä semmoinen, että siinä on se peli on kehitelty pelkästään manipuloimaan sua, että se peli on itsessään ei ole niin antoisa, vaan se hyödyntää tiettyjä psykologisia elementtejä, jonka takia sä pelaat sitä. Se on mulle äärimmäisen turhauttavaa, ja se on semmoista, että mä en jaksa tuhlata aikaani tähän paskaan. Ja siis sitähän nimenomaan Blizzardin pelit on, ainakin jos puhutaan World of Warcraftista ja Overwatchista. Niin Hearthstone on unohtu mainita, sitähän mä oon tietenkin pelannut aika paljon. Se on erittäin hyvä striimauspeli, ja sit mä myös aina välillä satun katsoa huviksenikin Hearthstone-striimejä tai videoita, vaikka mä en oo sitäkään pelannut pitkään aikaa. Mä itseasiassa poistin sen tossa joku vähän aikaa sitten, ja mä en oo varmaan muutenkaan aktiivisesti pelannut sitä yli vuoteen. Siinä oli myös paljon elementtejä, jotka jatkuvasti sai pelaamaan sitä tietyllä tavalla, niin kuin grindailee ja tällaista, ja siinä on psykologisia elementtejä. Totta kai, kun se on ilmainen peli, niin sitä halutaan tehdä. Mutta se on just semmoinen, että mä en halua tuhlata aikaa, niin siihen taas kerran. Ja mulle pelit on ollut jo pidempään semmoinen, että mä en grindaile niitä, mä en tuhlaa aikaa niihin, vaan mä haen sen nautinnon ja lähden pois. Tai mikä ikinä muu asia se siitä on, mitä mä haluan. Mutta Overwatch on mulla silti asennettuna, ja se on varmasti semmoinen, että jos mulla on semmoinen fiilis, että nyt voisi pelaa jotain, niin mä varmasti pelaan sitä Overwatchia. Mutta kilpailullisesti mä en pelaa, joka menee taas kerran siihen, että mä kuluttaisin aikaan siihen aika paljon. Koska kun pelaa kilpailullisesti, niin sun, jos sä haluat oikeasti olla hyvä, niin sun pitää tehdä asioita, jotka ei ole erityisen hauskaa. Eli sun pitää kehittää sun tähtäämistä, sun pitää jo pelaamisessa asennoitua vähän eri tavalla kuin se, että hei, mä haluan pitää kivaa ja nyt mietitään näitä ja näitä asioita, tai nyt jätetään miettimättä näitä ja näitä asioita, ja sit sä, että sä pelaat kavereiden kanssa. Tai jees jossain groupissa. Yksin ei voi olla kilpailullinen tietyllä tavalla, tai pelaa kilpailullisesti. Koska Overwatchissa se on niin vitun iso pointti, että sä osaat olla hyvä tiimipelaaja. Ja jos sä olet solona, niin se nyt aina vähän on sillään, että no sä voit olla tosi, tosi hyvä niin kuin tämmönen tiimipelaaja uusia randomeiden tiimiä kanssa, mutta sä et voi olla mitenkään, sä oot tosi huono, jos sä sit lähet yhtäkkiä johonkin uuteen tiimiin, verrattuna tiimiin, joka on pidempään pelannut toistensa kanssa. Koska kommunikointi on ihan helvetin iso osa sitä peliä, ja se, että tehdään yhteisiä taktiikoita, eikä sillä lähet yksi sooloilee siellä. Ellei ole sitten jonkunnäköistä roolitusta, että sä oot joku tämmönen hahmoluokka, pelaa tämmösiä hahmoluokkia, jotka käy aina napsimassa hiilerit tai sniperit tai muut vittuu sieltä, ja sit pakenet ja teet semmoista rullettia. Rollailua edestakas. Ei oikeastaan enempää suhteet Blizzardiin. Ja itse asiassa Activisionhan sen joku tuossa aikoi sitten osti, en muista milloin. Mulla on joku muutenkin päässä sillä, että jossain vaiheessa muista lukeneeni niin joku vuosi, että Activision ostaa Blizzardin tai jotain, mutta siitä voi olla oikeasti ihan vitusta aikaa. Tässä on aina ollut, en mä tiedä. Kyllä mun mielestä on ostanut jossain vaiheessa. Mut niin, ja innolla odotan, että tulee seuraavaa peliä Blizzardilta. Vittu, että mun on vaikeas puhua.
No, mä teen näitä videoita joko siitä huolimatta, koska aina kun mulla on fiilis tähän videoita, mä teen videon, koska jos mä en tekisi, niin sit mulle tulisi puoleen vuoteen videoita.